kyllä mahtava finaali. Tämä on uskomaton finaali. Läpiajoviestin jälkeen tilanne on tasan 14-14. Ja seuraavaksi, siis nämä ylilyönnit ei lopu, koska kohta tiedetään, kuka on vuoden 2012 Ilmaveivi Kunkku. Seuraavaksi nähdään, ketä te olette äänestäneet. Kuka on voittaja? Me ollaan nyt Porissa ja ihan kohta selviää, että kuka on säbämestari 2012 Ilmaveivi Kunkku. Sen pitäisi asua tuossa takana olevassa talossa. Toivottavasti ovi aukeaa. Moikka. Oot sä Mikael? Joo. Onneksi olkoon. Sä oot säbämestari 2012 Ilmaveivi Kunkku. Nyt tää perinteinen kysymys, että miltä nyt tuntuu? No tosi hienolta ja kiitti kaikille äänestäjille, että mä voitin. Nyt mä haluaisin saada mestarilta vähän oppia, niin pystyisit sä näyttämään mulle pari kikkaa? Joo, totta kai. Okei, aloita sen Mikael, niin mä koitan tehdä perässä. Ehkä mun pitää treenaa vielä vähän lisää, että mä pystyn tollaselle Mikaelin tasolle, mutta nyt takas finaali jatkuu. Onnea Ilmaveivi Kunkulle! Nyt selvitetään, kuka voittaa säbämestari 2012 tittelin! Tämä pallo selvittää sen.